No niin, Lean 5 Challenge alkamassa toukokuussa täällä Hietsussa. Jos mekin tää pystyy olemaan tässä pakkasessa, niin pystyt säkin olemaan keväällä. Ei ainoastaan kesäkuntoon, mutta pysyvään elämäntapamuutokseen. Paino on tippunut ehkä noin 5-6 kiloa ja 15 senttiä tästä vyötäröltä lähtenyt. Ja uusia kavereita. Treenit on ihan huippuja. Tällä kertaa oli nyt kolmas aamutreeni tällä viikolla. Tammikuun 19. päivä aloitin nettihaastessa. Mitäs siitä on 2 kuukautta? Siitä lähtien pudonnut noin 14-15 kiloa. Ja helvetin hyvä meininki, fiilis. Olen saanut itsevarmuutta. Olen saanut kuntoani paremmaksi. Ja vielä paras juttu on se, että se koko ajan kehittyy. Että se on niinku, mä en oo vielä läheskään sitä, että mihin mä oon menossa, mutta että huomaa koko ajan sitä päästään eteenpäin. No kyllä tulokset on tehnyt sen, että sit kun huomaa, että se kehittyy joka kerta, edelleen kehittyy. En mä enää paino edes seuraavaan sitä, että on hyvä fiilis, kunto kasvaa ja jaksaa sitten taas työpäivässä paremmin. Niin kyllä se pistää niinku edelleen uudestaan ja uudestaan tulemaan. Ruokavalio, en oo kaivannut valkoista viljaa. Ja tosi ihana. Huippuvalmentajat, hyvä tiimi, paljon uusia kavereita, ihana porukka. Siis yhteistreeni, yhteisfiilis, semmonen, mä oon ollut joukkueurheilija ja toi, että siellä on niinku 20 treenikaveria veraamassa sua aamulla ja huippuvalmentajat, niin mikä voisi olla parempi motivaatio. Moni on sanonut sille, että tulee vaikka tuo aikainen aamut väsyttää ja heti kun päästään porukalla tekemään, niin kaikki lähtee sieltä niinku ihan nauraen pois. Ja se on niinku niin totta, että se on ollut ihan parasta mahdollista tässä koko jutussa. Niin koko ajan. Ei ole mitään väliä, minkä kokonen tai ikäinen oot. Ihan kaikki messiin vaan ja rohkeasti. Et ei tarvi olla mikään huippukuntoinen, vaan kaikki tsemppaa toisiin. Mä oon Tomi. Ja mä oon Markus. Ja toukokuussa aloitetaan sekä nettihaaste että face-to-face-haaste. Eihän siinä ollut kaikki. Nähdään toukokuussa. Nähdään.